Mä oon Tarja Sirniö ja olen oululainen harrastaja ja kuvataiteilija. Kun mä oon kesäasukas Taivalkoskella ja tosi ahkera kirjaston käyttäjä, luen kesällä paljon, niin ja näitä näyttelyitä on täällä ollut sitten joka kesä suureksi iloksi. Musta on ihana nähdä täällä sitä taidetta ja mä joka kesä sitä innokkaana katselen, että mitäs nyt tällä kertaa. Ja tuli sitten mieleen, että haluaisin olla osa tätä ketjua ja sain tänne sitten näyttelyn. Ja minun työni on sitten niin kuin 2000-luvun alusta lähtien, 2020-luvulta niin kuin 6 vuoden ajalta. Olen pitempään maalannut, mutta nyt tältä 6 vuodelta sitten valitsin joitakin töitä tänne mukaan sitten ja piirustuksia myös, koska tykkään piirtää kauheasti. Ja mun mielestä taidenäyttelyssä näkee aika vähän piirustuksia, niin ajattelin, että laitanpa sitten omieni siihen mukaan. Ja toisaalta sitten kun on piirustus siinä ja sitten on maalaus, niin vähän näkee sitä prosessia, että on tehnyt luonnoksen siihen, mikä on ollut ajatus. Ja sitten se, että miltä se näyttää sitten maalauksessa, että se voikin muuttua sitten vähän se lopputulos, mitä se on niin kuin siinä maalauksessa. Näyttelyn nimi on 1001 yön värit. Ja mulla sitten se abstraktia ja tämmöinen realismi niin kuin sekoittuu siinä vähän keskenään. Ja töissä on tietysti semmoista vähän sadunomaisuutta ja unenomaisuutta ja tämmöistä. Ja värit on niin kuin hirveän tärkeässä roolissa mulla niin kuin siinä maalauksessa. Värit niillä on iso rooli ja mikä ei ole hauskempaa kyllä kuin sekoitella värejä ja katsoa, että mitä niistä sitten tulee. Ja sitten kun on tekniikka vielä tämmöinen laserausmaalaus, missä niitä värejä maalataan ohuina kerroksina päällekkäin, niin ne antaa aivan uskomattomia värisävyjä välillä, semmoisia, mitä ei niin kuin löydäkään tuubista. Ja se on se, niin kuin se pointti siinä niin kuin välillä, että se saa niin kuin innostumaan ja inspiroitumaan. Ja tietenkin aihe myös, että mulle itselle on tärkeää valita se aihe sillä tavalla, että se innostus ja kiinnostus siihen jaksaa pysyä koko maalausprosessia. Ja ne on kyllä vähän koristeellisiakin mun työt ja niissä on jotain satuakin ehkä. Ja taiteita on harrastanut ihan lapsesta lähtien, ihan pienestä lähtien. Mutta öljyvärimaalausta niin on alkanut tekemään vasta 2000-luvulla, että itse asiassa joskus 2000-luvun puolivälin jälkeen, niin innostuin taas tästä piirtämisestä ja muusta ja menin sitten Oulun yliopiston taidekurssille ja siitä se sitten lähti, että tämä maalaamishomma ja sen jälkeen siitä ei ole päässyt irti, koska se on semmoinen asia, jota ei voi lopettaa, eli se on mun intohimo ehdottomasti. Ja sitten mä olenkin käynyt kursseja jonkun verran ja kursseilla maalannut. Ja koska kurssit on kerran viikossa, niin on pitänyt sitten opiskella lisää kotona, eli mä oon hirveän ahkerasti oppinut, maalannut, piirtänyt ja opetellut, eli kovaa työtä on ollut. Ja ilokseni on jotakin kehitystä sitten niin kuin omassa työskentelyssä onnistunut näkemään lopultakin, että se tavallaan niin kuin ruokkii sillä kantaa hedelmää, että kun huomaa, että on vähän kehitystä tullut, niin on mukava jatkaa sitten maalaamista taas.